Lindemannin Leifi tapasi tavannua, kun oltiin oikein vauhdissa kokouksissa, että on se valtavaa, kun on oikein valtavaa. Kyllä. Jälleen kiitos luottamuksesta ja kutsusta, kun kutsuitte keskuuteenne. Tästä on muutama kuukausi varmaan aikaa, kun viimeksi olen käynyt. Ja en tiedä, minulla on ollut semmoinen vuosi, että minua on vedetty sellaisen myllyn lävitse, että sairaudesta kun pääset eroon, niin toinen on jo tulossa kovalla vauhdilla päälle. Ja oikeastaan ei tiedä, pitäisikö tässä valittaa vai kiittää. Ja mä oon päättänyt kiittää kaiken keskellä. Koska kaiken kiitoksen keskellä kuitenkin se Jumalan armo on kaikista suurinta, ei sen nuriseminen mitään vaikuta. Eikä oikeastaan helpotakaan. Eikä oikeastaan tuo mitään rauhaa eikä lepuakaan, mutta saa itsellensä tietysti pahan mielen ja onhan se itsesääli mukava. Sehän on mukavaa, mutta kun siinä aikansa riepoo, niin sitten siitä tulee ongelma, että kannattaa ajoissa aina ryhdistäytyä ja ajatella, että no kyllä tämä tästä. Ja niinhän se aina menee, että elämä menee eteenpäin. Ajatus, jonka estiksi ajattelin teidän kanssa tässä jakaa, on semmoinen spontaani ajatus ja noussut jo muutaman kerran mieleeni ihan tuon Leifin puheenkin aikana, kun ajattelin, että kun me kuljemme matkaa Kristuksen kanssa ja ajattelemme, että tämä asia hoituu tällä tavalla, niin mun mieleeni on voimakkaasti noussut sana yhteys. Yhteys. Yhteys tarvitsee aina kaksi. Yhteys ei pelaa yksin, eikä yhteen suuntaan. Ja kun me ajattelemme yhteyttä, jonka Jumala Kristuksessa Golgatalla avasi, tuo yhteys on avattu meille, mutta pidämmekö me yhteyden auki? Se on meidän puoleltamme pidettävä auki, koska se on avattu sieltä puolelta. Jos me tänä teknologian aikakautena soitamme toinen toisille, mä soitan Leifille puhelimella, ja jos Leifi ei vastaa, niin eihän yhteys ole auki. Ei ole auki. Ja koska minun tehtäväni on tavoitella häntä, niin minun pitäisi uudelleen ja uudelleen soittaa, mutta jos Leifi avaa eikä vastaa puhelimeen, niin yhteys ei avaudu. Yhteyteen kuuluu aina kaksi. Oletteko koskaan ajatellut, että ihan moneen muuhunkin Jumalan asiaan liittyy aina kaksi? Rakkauteen kuuluu kaksi osapuolta. Ei voi yksin rakastaa, taikka tulee itse rakkaaksi. Yhteys, jonka Jumala Kristuksessa on avannut, on yhteyttä taivaallisiin, mutta sitten tietyt lainalaisuudet, jotka Jumalan sanassa on, niin ne minua riemastuttaa varsinkin tässä yhteydessä. Psalmi 133, joka puhuu veljessovun siunauksessa, niin Jumala sanoo, että tähän yhteyteen hän laskee siunauksensa. Ja ellei veljesyhteyttä, ellei sisaryhteyttä, ellei seurakuntayhteyttä ole, niin minne hän laskee siunauksensa? Ja ystäväni, yhteyteen tarvitaan aina molemmat, sinä ja minä, että tuo yhteys voisi olla siunauksen välikappaleeksi ympäristöön. Kuinka ihanaa ovat, että veljet sovussa käyvät, tuon psalmin eräät sanat siellä ovat. Ja kun suloisuutta on katsella heidän yhteyttä ja me monta kertaa siteeraamme Johanneksen evankeliumin sanoja sieltä yhteydestä tällä tavalla, kun Jeesus sanoo, että siitä heidät tunnetaan, että ovat minun opetuslapsia, kun heillä on keskinäinen yhteys ja keskinäinen rakkaus. Ja siihen tarvitaan juuri useampia kuin yksi, ja yhteys on juuri nimenomaan Jumalan puolelta myös, että tämä siunaus meidän elämäämme olisi. Ellei Golgatalta avattu yhteyttä Jumalalle, ellei Jeesus avannut yhteyttä isän sydämelle saakka, ei meidän elämäämme tulisi siunausta, ellei me suostuisi vastaanottamaan sitä. Se on vapaaehtoista avata yhteys. Ja mä huomaan, että kun me matkaa teemme Kristuksen kanssa, niin monta kertaa tähän yhteyteen tulee väistämättä katkoksia. Ja silloin se elämä alkaa ontumaan ja alkaa se oma arvomaailma ja oma mielenmaailma nousee. Ja sitten kyllä se syy löydetään muualta kaikkialta, mutta ei sitä minun puoleltani. En minä ole yhteyttä katkassu.
Syy on kaikkialla muualla, ja me tiedämme kuitenkin Jumalan maailmasta sen puolen, että sieltä ei ole koskaan vielä yhteyttä katkaistu. Että se katko täytyy olla tällä puolella, ja siksi täytyy tämä yhteyden löytämiseksi aina uudelleen ja uudelleen muuttaa mielensä ja ajatuksensa ja saada yhteys takaisin niin, että siunaus, jota me kaipaamme kaikki niin valtavasti elämäämme, olisi sitä, että se on yhteydessä Kristukseen ja Kristuksen kautta toinen toisiimme. Että se välittyisi eteenpäin, että me olisimme lähteitä erämaassa, että me olisimme lähteitä toinen toistemme kohdalla, että me voisimme välittää tuoksun Kristuksesta eteenpäin, niin siihen yhteyteensä Jumala on luvannut antaa siunauksen. Ja jatkoksi mä oon herättänyt tähän semmoisen kysymyksen, jonka tänään herätin omalla seurakunnankin keskellä. Mitä on olla siunattu? Mitä on olla siunattu? Ylionnellista, helppoa, riemullista, väkevää, menestyvää elämää. Onko se siunausta? Ja mä luin Raamattua, ja mä mieluummin sitten uskon Raamattua kuin ihmisiä. Mä kysyn teiltä, oliko Maria siunattu? Jeesuksen äiti. Mennäänpä Marian osahan, inhimillisesti. Nuori tyttönen. Tuon ajan siemiläisessä kulttuurissa, maskuliininen hierarkia, häpeä, jonka alaiseksi hän joutui ihmisten silmissä. Ei tuntunut siunaukselta. Ei tuntunut siunaukselta. Ylenkatse, pilkka, mitä hän ja hänen perheensä välttämättä, väistämättä joutuivat kokemaan tuon asian puitteissa, ei ollut, ystävät, siunausta. Mutta mikä oli siunaus? Maria sanoi, tapahtukoon minulle palvelijallisi sinun tahtosi. Inhimillinen elämä, vaikka siinä on vastoinkäymiset, haavoittumiset, loukkaantumiset, sairaudet, kivut, tuskat, se saattaa silti olla äärimmäisen siunattua. Koska Marian siunaus on tänä päivänä myös meidän siunauksemme. Hallelujaa! Me emme saa ajatella siunauksesta sitä, että se on vain elämä kuin silkkiä vaan monta kertaa siunaukseen liittyy se, joka haluaa olla siunattu, hänen täytyy haluta olla Jumalan tahdossa. Ja Jumalan tahto nyt ei välttämättä ole sitä, että me ruusuilla tanssimme, vaikka hän haluaa antaa meille niin kuin yltäkylläisen ja hyvän elämän. Se ei ole siitä kiinni ollenkaan, mutta mitä me ymmärrämme yltäkylläisellä hyvällä elämällä, sekin on toinen asia. Kun meidän pitäisi ymmärtää nämä asiat Raamatun kautta, eikä sitä meidän mieltymyksestä tähän asiaan ja maailmaan. Ja sitten mä herätin toisen kysymyksen ja kysyin seurakuntalaisilta, että olikohan Paavali siunattu mies? Oliko Paavali siunattu mies? Me voimme sanoa tänä päivänä, että hän oli, koska hänen kirjoituksensa Pyhän Hengen kautta Jumalan antamana meille on tänä päivänä. Mutta oliko hän siunattu, kun häntä ruoskittiin? Oliko hän siunattu, kun hänet vangittiin? Oliko hän siunattu, kun häntä pahoinpideltiin ja kivetettiin? En monta kertaa ajattelisimme, että ei tuo Jumalan lapsen osa. Eikö ajateltaisi? Ei tuo Jumalasta millään tollainen asia. Ja kuitenkin nämä kaksi esimerkkiä osoittaa elämän vaikeuksista huolimatta Jumala siunaa meitä. Hän on siunauksen lähde ja hän on tuon siunauksen meille luvannut antaa oman yhteyden, avaamansa yhteyden kautta. Ja hän laskee elämäämme siunauksen, olkoon se elämäntilanne sitten minkälainen tahansa, kunhan me tahdomme olla Jumalan tahdossa. Ja se siunaus nimenomaan liittyy siihen noihin Marian sanoihin, tapahtukoon palvelijallesi sinun tahtosi mukaan. Jos meidän elämässämme toteutuu Jumalan tahto, niin me olemme siunattuja. Olosuhteet voi sanoa mitä tahansa, mutta jos Jumalan tahto toteutuu meidän elämässämme, niin me olemme siunattuja Jeesuksen nimessä.
Aamen. Nyt yksi laulu ja sitten mennään tekstiin. Ottakaapa yksi laulu. Kyllä tämmöinen musiikki ja laulaminen, se on sitten niin ihanaa ja mieltä virvoittavaa ja mieltä nostavaa. Ja tässä kun olen ajatellut tänään illan kokousta, niin mä aamulla avasin puhelimen ja katsoin sitten sähköpostit sun muut ja sitten kaikki nyt tietää, että siellä on semmoinen niin sanottu tilapäivitys. Ja mä tässä muutama viikko takaperin kirjoitin tämän tekstin alas paperille, kun mä ajattelin tätä, en välttämättä tätä kokousta, mutta yhtä asiaa ajattelin, miten monta kertaa siihen liittyy niin monenmoista asiaa. Ja kun sitten kun mä katsoin tuon tilapäivityksen ja siellä oli Joelin laittama filippiläiskirjasta pätkä, niin mä ajattelin, no mitä tämä mulle tätä ikään kuin muistuttaa, että puhu tämä asia täällä. Mä olisin ehkä unohtanut tämän tekstin, ellei tämä päivitys olisi ollut tuolla puhelimessa tuossa filippiläiskirjeessä. Se raamatun kohta, että en katso siellä sitä vielä voittaneen, mutta teen se kaikki. Kurottaudun sitä kohti, mikä on edessäpäin, unohtaen sen, mikä on takana. Ja sen rohkaisemana sitten ikään kuin lähdin tätä filippiläiskirjettä katsomaan uudelleen ja luin tuon pienen pätkän, mitä kirjoitin ajatuksia siitä itselleni ja jaettavaksi sitten seurakunnan keskellekin, koska jokainen Paavalin kirjoittama kirje pitää sisällään tietynlaisen viestin, rohkaisun ja sellaisen juurruttamisen ja kasvattamisen seurakunnan Kristukseen. Hän ei yrittänytkään kiinnittää seurakuntaa itseensä, vaan hän kasvatti Kristukseen ja filippiläiskirjettähän sanotaan ilon kirjeeksi, vaikka se on vankilassa ja vaikeissa olosuhteissa kirjoitettu kirje, niin siitä huolimatta sitä sanotahan ilon kirjeeksi, vaikka siinä nyt on sitä vankeutta ja monta muuta ahdistusta Paavalilla, niin sitä huolimatta. Ja niin kuin monet muutkin kirjeet, niin Paavalihan jätti nämä meille, että me voisimme tätä yhteyttä rakentaa ja yhteyden kautta elää ja toteuttaa yhtä ainutta asiaa, viedä evankeliumia kaikkien ihmisten maailmaan. Mutta filippiläiskirje 2, sen jakeesta 12 ja 8 on ikään kuin tämän koko puheeni semmoinen pohja, joka kuitenkin voi käsittää sitten filippiläiskirjeen muitakin osia. Siksi rakkaani, niin kuin olette aina kuulleet ja olleet kuuliaisia, ei vain minun läsnä ollessani, vaan vielä enemmän nyt, kun olen poissa, ahkeroikaa peläten ja vavisten oman pelastuksenne hyväksi. Jumala itse vaikuttaa teissä tahtomiseen ja tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Tehkää kaikki nurisematta ja epäröimättä, että olisitte moitteettomia, puhtaita, tahrattomia Jumalan lapsia, kieron ja turmeltuneen sukupolven keskellä. Te loistatte siinä kuin tähdet maailmassa. Kun pidätte kiinni elämän sanasta, silloin minä voin Kristuksen päivänä kerskata siitä, etten ole turhaa juossut ja vaivaa nähnyt. Mutta jos minut nyt uhrataankin, kun toimitaan teidän uskonne uhripalvelusta, minä iloitsen ja iloitsen kaikkien teidän kanssanne. Samoin iloitkaa tekin ja iloitkaa yhdessä minun kanssani. Herra, kiitos, että siunaat sanasi ja siunaat nämä ajatukset, jotka Herra mielessäni liikkuu ja Herra on, niin kiitos, että siunaat sen ja annat pyhän henkesi ottaa sen, mikä kirkastaa meille Kristusta, Herra, sitä kutsumusta ja tulevaisuutta, Herra, joka sinussa meille on annettu. Anna sen tulla sydämeemme, Herra, voimaksi ja ohjeeksi, Herra, myös tulevia päiviä varten. Siunaa läsnäolollasi Jeesuksen nimeen. Ja niin kuin äsken jo totesin, että Paavali kirjoittaa filippiläiskirjeen Roomassa ollessaan siellä vankilassa ja hän muistuttaa nimenomaan evankeliumin voimasta ja ilosta. Ja nyt monta kertaa unohdamme nimenomaan tämän, että evankeliumi on Jumalan voima. Jumalan voima pelastukseksi itse kullekin. Ei voima tehdä jotakin temppuja tai olla joku suuri ihminen, vaan Jumalan voima pelastukseksi. Ja kun ihminen pelastuu, kun tulee rauha Jumalan kanssa, niin siitä syntyy suuri riemu ja ilo. Mehän muistamme, kuinka Filippus, kun hän kulki Samariassa, hän julisti evankeliumia siellä kaupungissa, niin siellä kaupungissa syntyi suuri ilo sen johdosta, että ihmisiä tulee uskoon ja heitä pelastuu siellä evankeliumin julistuksen kautta. Ja Paavali on äärimmäisen kiitollinen tälle Filippin seurakunnalle heiltä saamastaan avustuksesta, kun hän saa sieltä apua taloolliseen ahdikkoonsa ja sitten myös semmoista fyysisestä lohdutusta, koska he lähettivät tämän Epafroduuteksen hänen luokseen tuonne Filippiin tervehtimään häntä.
siis ympärillä olevat seurakunnat, ne ystävät, jotka olivat Paavalin elämää nähneet ja huomanneet, niin he huolehtivat hänestä ja pitivät huolta hänen tarpeistaan tietyllä tapaa, ei kaikki seurakunnat, mutta jotkut seurakunnat ja seurakuntalaiset. Ja mehän tiedämme, kuinka Paavali kulkeutui Filippiin. Me tiedämme, että apostolien teossa kerrotaan siellä 16. luvussa se, kuinka pyhä henki esti Paavalia menemästä. Oliko se Bituniaan? Joo, Bituniaan. Ja sitten siellä ilmestyy tämä mies unessa ja haastaa häntä tulemaan toiselle puolelle. Ja kun Paavali lähtee Aasian puolelle, ei kun Paavali lähtee kumppaneiden matkustaan sitten epävarmana päämäärästä, niin sitten hänelle ilmestyy tämä makedonialainen mies. Ja tässä on sitten merkintä Raamatussa, milloin evankeliumi tulee ensimmäisen kerran Eurooppaan Paavalin johtamana. Mutta siinä on monta merkillistä asiaa tuossa, kun me ajattelemme johdatusta, Jumalan johdatusta. Ajatelkaapa, että Jumalan henki estää julistamasta evankeliumia. Meille kaikki tietävillä yhtäkkiä semmoinen ristiriitainen ajatus, eikö olekin? Aina pitää muistaa, mikä Jumala on sinut kutsunut. Muistatteko, kuinka Paavali kutsuttiin? Paavalille ensinnäkin sanottiin, että Ananiakselle sanottiin tällä tavalla, minä tulen näyttämään, kuinka paljon hän tulee kärsimään minun nimeni tähden. Paavali tiesi, että Jumala on valinnut hänet vieraille alueille ja vieraille paikkakunnille ja semmoiseksi ikään kuin eturintamaan kulkijaksi. Paavali tiesi tämän. Ja sitä huolimatta, vaikka pyhä henki esti häntä julistamasta, niin hän oli kuulijainen ja ajatteli, että mikä tässä on, että hän menee. Toinen asia, joka monta kertaa tulee mun mieleeni, kun mä tästä puhun, että te muistatte tämän tilanteen, kun Paavali tietää, että hänet viedään, että hänet vangitaan, jos hän menee Jerusalemiin. Ja siellä on, hän menee, menikö se Filippuksen luokse, jonka tyttäret oli profeettoja? Oliko se Filippus? Ei muista, mutta kuitenkin tämä tapaus on siellä apostolien teossa. Paavali menee sinne ja nämä pyhän hengen vaikutuksessa kaikki profetoivat ja varoittavat Paavalia, että älä mene, että sinut vangitaan sirotahan Jerusalemissa. Pyhän hengen vaikutuksessa. Profetia oli totta. Ja Jumalan sanoma totta hengessä. Ja se yksi profeetta vie se, oi että kun on huono nimi muisti. Ei se Agapeetus ollut, mutta joku sen tapainen. Tämä mies ottaa Paavalin vyön ja sanoo sen miehen vyö, kenenkä tämä on. Hän joutuu vangituksi Jerusalemissa Jeesuksen nimen tähden. Nämä olivat Jumalan maailmasta annettuja ilmoituksia. Mutta mitä? Paavali tiesi, että hänen tulee mennä ihan sen kutsumuksensa mukaisesti Jerusalemiin, vaikka hän tietää, että hän joutuu vangituksi, koska Jumala oli myös sanonut Paavalille, että hän tulee viemään sanoman kuninkaille ja keisareille. Niin ehkä tämä, vaikkei Paavali tiennyt ehkä sitä, että minkälaisen tien hän joutuu siellä kulkemaan, mutta hän tiesi, että se Jumalan suunnitelma toimii, että jos hän nyt uskoo tätä ilmoitusta ja jää näiden ilmoitusten varaan, niin Jumalan tahto ei toteudu hänen elämässään kokonaisvaltaisesti. Siksi täytyy aina itse tietää, mihin Jumala on minut kutsunut, olkoon profetiat minkä kaltaisia tahansa ja kuinka luotettavia tahansa. Profetia ei koskaan ohjaa ihmistä, vaan Jumalan kutsu ja kutsumus. Profetia vahvistaa sitä, mutta tässä tapauksessa, näissä kummassakin tapauksissa Paavali joutuu tämmöiseen ristiriitaan ja miettimään, että kumpaa tässä nyt uskoo. Ja kyllä, jos minulle sanotaan, että sinut viedään sidottuna kurikkaan ja vankeuteen, niin kyllä minä välttäisin aika pitkästi. Mutta tietää, mihinkä ihminen on kutsuttu, niin silloin tämä Jumalan antama rakkaus toimii. Ja kun Paavali sitten menee ja matkustaa sinne, minnekä henki häntä johtaa ja julistaa evankeliumia, niin ei se aina välttämättä ollut helpoin eikä suorinkaan tie, mutta monta kertaa sitten kuitenkin monen vaikeuden kautta sieltä kumminkin löytyy semmoinen Jumalan siunaus ja se Jumalan suunnitelma ja ohjaus. Ja kun
Paavali nyt oli juutalainen mies ja oppinut mies, niin kun hän meni niin kuin uusille paikkakunnille, niin aivan itsestään selvää oli, niin kuin hän puhuukin monessa kirjoissaan, että hän etsiytyi ensin synagogan yhteyteen. Ja kun hän tuonne Filippiinkin tuli, niin hän ensin etsiytyi synagogan yhteyteen, mutta siellä ei ollut synagogaa tietystä syystä. Synagogaan nimittäin ei voinut juutalaiset pitää yllä, ellei ollut vähintään 10 miestä. Ja ilmeisesti tuossa kaupungissa ei ollut vielä ne, niin kuin juutalaisia miehiä niin paljon, että siellä oltaisiin voitu synagoga laittaa pystyyn, mutta siellä oli kuitenkin muutamia uskovia ihmisiä, jotka olivat olemassa jo tuolla. Ja kun Paavali tapaa siellä erään naisen rukouspiirissä sitten, niin ja hän näyttäisi olevan tämän rukouspiirin vetäjä, tämä Lyydia-niminen nainen, niin sitä kautta Paavali saa yhteyden tuon paikkakunnan uskoviin, ja sitä kautta myös tämä evankeliumi siellä lähtee menemään eteenpäin. Ja Paavali kulkee tuolla kaupungissa ja julistaa evankeliumia, kokoontuu tuo Lyydia-nimisen naisen tykönä, joka ilmeisesti sitten oli myös mukana, että Filippiin seurakunta perustettiin, mutta siihen sitten liittyy myös evankeliumiin julistamiseen liittyy vastustusta, mihinkä me emme ole oppineet, emmekä tottuneet. Ja jos kohtaamme vaikeuksia evankeliumin julistamisessa, niin monta kertaa me ajattelemme, että nyt tämä ei ole kyllä Jumalasta, ja ehkä annamme periksi ja käännymme pois. Ja kun oikeastaan Raamattua sillä tavalla nyt ajattelen kokonaisvaltaisesti, niin arvioikaa itse, kaikki ei tarvitse uskoa, mitä mä sanon. Mutta kun mä luen Raamattua, niin mä huomaan, mitä suurempi vastus, niin sitä suurempi on myös voitto. Sitä laajempi on se voitto. Se vaikutusalaisempi on se voitto, mitä suurempi on vastus Raamatun tekstiä, kun lukee. Ja pitäisi aina ymmärtää, että kysymys ei olekaan sitten aina siitä, että vaikka joku minua vastustaa, että kysymys on nyt vain inhimillisestä tilanteesta, vaan kysymys on nimenomaan henkivallasta, joka ei halua, että evankeliumi menee eteenpäin. Jumalan rakkaus ei saisi koskettaa ihmisiä, ja kun Paavali tuolla kulkee julistamassa evankeliumi, niin siellä on se nainen sitten, joka on ennustaja, erään rikkaan miehen, orjatari, ja hän julistaa siellä tämmöistä puolitotuutta, että kuulkaa näitä miehiä, nämä ovat korkeimman Jumalan palvelijoita. Ei sinänsä yhtään mitään, jos Airio menee edelläpäin ja huutaa tuolla, että kuunnelkaa Leifiä, Leifi on tullut julistamaan alavuuden todille hyvää sanomaa. Ei sinänsä yhtään huono se, kun näin ajatellaan sitä. Mutta tunnistaa, että missä hengessä mikin asia tapahtuu. Ja se on meille vaikeaa tänä päivänä. Uskonnollinen maailma on naamioitunut niin kauniiseen muottiin, että me emme välttämättä heti huomaa, emmekä erota, mistä on kysymys. Siksi on äärimmäisen tärkeää, vaikka kuinka olisi niin kuin kauniita ja hyviä sanoja mukana, jopa jumalallisia sanoja, että tunnistaisimme, missä hengessä ihminen kulkee ja missä hengessä hän tekee tuttavuutta ja missä hengessä hän auttaa meidän elämäämme tai evankeliumin eteenpäin menemistä ja onko hänen perimmäinen tarkoituksensa kuitenkaan auttaa. Jos me ajattelemme sen taustan, miksi nainen toimi tuolla tavalla, oletteko koskaan ajatellut sitä? Hän oli ennustaja. Hän aisti toisen totuuden Paavalista. Ja koska hän ennustamisellansa oli saanut varoja jo aiemminkin, ja kun hän alkaa tällainen valheellisesti puhumahan, puolitotuudella puhumaan tätä, että nämä ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, niin eikö hän ennustakin puolitotuutta? Hän tiesi sen tietyllä tavalla oikeaksi. Se liittyi hänen ammattiinsa. Hän tiesi sen. Ja jos siinä toisin olisi käynyt, ettei Paavali häntä vapauttanut tuosta, niin hän olisi voinut jälkeenpäin sanoa, no minä hän sanoo. Eikö? Hän olisi voinut toimia tällä tavalla, mutta Paavali tunnisti hengen, jonka alaisena tämä nainen oli ja mitä kautta hän varoja hankki tuolle miehelle. Ja kun hän vapauttaa tämän naisen tästä tietäjähengen vallasta, niin siitä hän alkoikin sitten se vihan lietsominen Paavalia ja Siilasta vastaan niin, että he vangittiin ja heitä sieltä sitten ajettiin hakata ja ruoskia ja sillä tavalla
estää heitä niin kuin viemästä evankeliumia eteenpäin. Tässäkin kohtaa, kun ajattelen, että he joutuvat vangituksi sen tähden, että he hyvää sanomaa julistavat ja ahdistetuksi sen tautta vankilaan, että ylläpitävät, eivät riko kenenkään rauhaa, niin kuitenkin heidät vangitaan. Ja tällä tavalla ihan vihamielisten ihmisten taholta, koska he estivät tämän naisen ennustamisen ja siinä meni varat sitten tältä mieheltä. Ja kun he vangitsivat sitten Paavalin ja Siilaksen tuonne vankilahan, niin he alkoivat nostamaan myös vihaa heitä vastaan uudelleen ja uudelleen. Ja Paavali ja Siilas kuitenkin tuolla vankilassa kiittivät ja ylistivät Jumalaa. Ja sitten tapahtui niin, että nämä miehet saivat, tämä Filippin johtomiehet sai tietää, että Paavali onkin Rooman kansalainen. Nyt tuli pelko valtiota kohtaan sitten, että mitä nyt kun me ollaan vangittu Ruotsin kansalainen, kun Rooman kansalainen, joka oli saanut Rooman kansalaisuuden, ja he alkoivat pelkäämään ja pyytämään, että he lähtisivät pois, mutta Paavalihan sitten sanoi oikein rohkeasti siinä kohtaa, että ovat julkisesti meidät vangineet, niin tulkoon itse ja vieköt meidät pois. Tällä tavalla myös se asia, jonka takana Paavali seisoi ja jotka häntä vastustivat, niin hän ikään kuin laittoi heidät myös nöyrtymään sen asian eteen, että te syyttömästi vangitette meidät Jeesuksen nimen tähden, niin teidän velvollisuus on tulla myös vapauttamaan meidät ja viedä meidät ikään kuin sinne kaupungin rajalle, jos te pois meidät ajat. Mutta nämä samat miehet, jotka heidät vangitti, kirkon johtomiehet, niin se oli tietyllä tavalla nöyrytys ja heidän täytyy ikään kuin tunnustaa se todellisuus, että nämä miehet olivat kuitenkin oikealla asialla, mutta eivät he halunneet sitä, että se jatkuu heidän kaupungissansa. Ja näiden johtajien saattelemana sitten heidät ajettiin pois tuosta kaupungissa. Ja kun mä ajattelen ja luen tätä filippiläiskirjettä, niin tuossa mä äsken puhuin teille yhteydestä. Sana koinoniahan tarkoittaa yhteyttä, nimenomaan yhteyttä uskovien kesken ja yhteyttä Jumalan kanssa. Niin huolehtia toisen hyvinvoinnista enemmän kuin omastaan, niin silloin meillä on yhteys keskenämme. Ja Paavalin kohdalla tämä oli nimenomaan sitä, että hän piti yhteyden yhtenä tärkeimpänä asiana siitä, että hän piti huolta niistä seurakunnista, jotka hän oli istuttanut. Hän rukoili lakkaamatta näiden seurakuntien puolesta ja yritti olla yhteydessä heihin kirjeisiin ja tällä tavalla rakentaa sitä yhteyttä, että se säilyisi voimallisena ja väkevinä siellä seurakunnan keskellä, huolehtia toisten tarpeista enemmän kuin omista silloinkin, kun siihen ei ole mahdollisuutta. No sitä voitaisiin pian yhtäkkiä ajatella, no olihan Paavalilla aikaa, kun istui jalkapuussa ja linnassa, niin olihan siellä aikaa murehtia ja kynsiä päätänsä ja kirjoittaa kirjeitä seurakunnille. Me voitaisiin ajatella tällä tavalla. Mutta Paavalihan sanoo siellä edessä kohtaa, kun hän on, että kuka lankeaa, ettei se minua koskisi. Jos joku putosi tai jäi yhteydestä pois, niin Paavaliin se voimakkaasti koski ja se vaikutti häneen voimakkaasti, jos joku putosi pois yhteydestä. Ja kun mä luen tätä filippiläiskirjettä ja katson näitä väliotsikoita, mitä näissä uusissa raamatuissa on, niin mä huomaan, että siellä löytyy tällainen ilonaihe ja sieltä löytyy tämä yhteyden ajatus, mutta sitten semmoinen yksi pääajatus, joka minun mielestä nousee voimakkaasti siellä, vaikka sitä niin kuin ei välttämättä montaa kertaa siellä mainita, kerran mainitahan, niin eräs semmoinen voimakas ajatus, joka tähän filippiläiskirjeeseen liittyy, niin on tämä, että hän tuntisi Kristuksen. Että minä tuntisin Kristuksen. En muista, onko mä pannut oikea raamatun kohtaa tuohon esiin ollenkaan. Filippiläiskirje 3. No se on tuo joo. Filippiläiskirje 3:7-11. Mutta mikä minulle oli voitto, sen olen lukenut Kristuksen tähden tappioksi.
Niinpä minä luen kaiken tappioksi tuon ylen kalliin Kristuksen Jeesuksen minun Herrani tuntemisen rinnalla. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristuksen. Ja minut havaittaisin olevan hänessä ja omistavan, ei omaa vanhurskautta, joka tulee laista, vaan sen, joka tulee uskosta Kristukseen, sen vanhurskauden, joka tulee Jumalasta uskon perusteella. Haluan tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemuksensa voiman, hänen kärsimyksensä osallisuuden ja tulla hänen kaltaisekseen samaistumalla hänen kuolemaansa, kunhan vain pääsen ylösnousemukseen kuolleista. Paavali pitää sen äärimmäisen tärkeänä omassa elämässään, että hän tuntee Kristuksen ja Kristuksen armon todellisuuden. Ja Paavalihan sanoo siellä jossakin kohtaa, että se mikä puuttuu Kristuksen kärsimyksessä, sen minä haluaisin täyttää. Voidaanko me lisätä jotakin siihen, mitä Kristus kärsi? Ei. Mutta Paavalin ajatus oli syvempi, laajempi ja tähän päivään asti kantava. Nimittäin hän puhuu tässä vaiheessa Kristuksen ruumiista. Kristuksen ruumis. Ja Raamattua tuntemalla tiedätte, jos yksi jäsen kärsii muukin, jos yksi iloitsee, niin kaikki iloitsee. Kristuksen ruumis joutuu kärsimään tässä ajassa. Monenmoista vastustusta, ahdistusta. Ja Paavali piti ilona jopa sitä, että hän joutui kärsimään Jeesuksen Kristuksen tähden, koska hän kärsi silloin Kristuksen ruumiin tähden. Hän ei kärsinyt vain itse henkilökohtaisesti ihminen siinä, vaan hän kärsi sen yhteyden tähden, Kristuksen ruumiin tähden, joka oli seurakunta. Hän kärsi myös sen tähden ja hän koki kipua ja tuskaa. Seurakunnista, joissa hän kulki ja oli ja näki ne vaikeudet ja ne iloitsi niistä onnistumisista, mutta että me ymmärtäisimme, että kärsimykset kuuluu osana Kristuksen ruumiiseen. Emme me voi päästä helpommalla, kun meidän esikuvamme on päässyt. Ja emmekö me voi olla niin kuin vain voittajia sen tähden, että meille tasataan tie valmiiksi. Me ollaan voitto saatu, mutta sitä huolimatta meidän tehtävämme on vaeltaa ja ottaa vastaan se kaikki, mitä vaellukseemme tulee Jumalan tahdosta. Enemmän me valitsemme itsemme elämäämme asioita ja vaikeuksia kuin Jumalan antamia, mutta sitä huolimatta meidän pitäisi pitäytyä siinä, että vaikka joutuisimme kärsimään, niin se ei ole pois siitä, ettenkö minä ole Jumalassa, ettenkö minä ole Kristuksessa, etteikö tämä ruumiin yhteys voisi olla yhteyttä sitä huolimatta, vaikka tuntuu miltä. Ja kun hän puhuu tästä yhteydestä, niin mä huomaan Paavalin kirjeistä eri seurakuntiin, millä tavalla hän jätti tämmöisen terveellä pohjalla kasvavan, terveen opetuksen alla olevan, terveessä suhteessa Kristukseen olevan seurakunnan jälkeensä. Ja kun nämä seurakunnat ottivat vastaan Paavalin kirjeet ja alkoivat kantamaan itse huolta evankelioimisesta läheltä ja kaukaa, niin me näemme, että näiden seurakuntien vaikutus oli voimakas tuon ajan maailman keskellä. Ja kun Paavali varusti seurakuntaa, niin hän ei varustanut seurakuntaa omilla mielipiteiltään. Hän varusti seurakuntaa Jumalan sanalla. Ja tämä on tänä päivänä hankala asia, kun meillä on kaikilla mielipiteemme. Inhimilliset mielipiteet, inhimilliset oikeudet, minun tahtoni ja minun mieleni. Ja meidän veljien keskuudessaan kulkee semmoinen ajatus ja semmoinen slogani, että missä kaksi tai kolme on koolla, niin mersu on siellä heidän keskellänsä. Ja me olemme kaikki eri mieltä, onko mersu parempi auto vai Volvo. Ja me näemme kaikki eri asioita eri tavalla. Ja aivan samalla tavalla ihmiset voivat olla eri mieltä eri asioista ja kuitenkin niin kuin seurakunnan keskelläkin, niin meidän kuitenkin pitäisi aina niin kuin omatkin mielipiteemme alistaa Jumalan sanan alaisuuteen. Ja se, mikä ei ole Jumalan sanan lainalaisuuden alla, niin sitä ei täytyy myöskään ottaa omaan elämäänsä ohjeeksi eikä neuvoksi, ellei se ole muuten rakentavaa, niin hyljätä sen, että olla terveellä tavalla kuulijainen Jumalan sanalle, eikä olla itsekkäästi kiinni inhimillisesti mielipiteissä. Ja nyt pukkaa toinen ajatus. Tällainen ajatus, että tämän päivän keskellä, tämän päivän seurakuntien keskellä,
tämä ajatus on ollut, mutta nyt se taas vilahti ja tuli esiin. Tuolla Jobin kirjassa sanotaan tällä tavalla, ettei pelastuksen suuruus veisi sinua harhaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, niin kuin siinä asiayhteydessä, siinä sanotaan, että voi että kun muistaa. No, kuitenkin se ajatus on tämä, että kun me ajattelemme tänä päivänä, kun Kristus on maksanut niin valtavan hinnan, niin valtavan suuren hinnan, kaikkivaltias Jumala on kaiken tehnyt valmiiksi, niin me ikään kuin tämän kaikkivaltiuden armoon väärällä tavalla luottaen ikään kuin itse jäämme vähän niin kuin huolettomaksi ja ajattelemme, että kyllä Jumala tämän hoitaa, kyllä Jumalan armo tämän hoitaa, vaikka se Jumalan armo on nimenomaan laittanut minut vastuuseen hoitamaan Jumalan asiaa. Ei Jumala tee sitä, mikä minun pitää tehdä, mutta monta kertaa me sanomme, että armosta vain ja teemme väärin. Emmekä toteuta Jumalan tahtoa. Pelastus on suuri asia, mutta se ei saa tulla niin suureksi, että me unohdamme, mitä se maksoi ja minkä tähden se annettiin. Pelastusmaksun suuruus, eikä sen isoota, taikka sen valtavuus, sen voimallisuus ei saa saattaa meidän ajatustamme harhaan, niin että vapaus tulee meille yllykkeeksi ja alamme ikään kuin tekemään sitä, mitä me mielemme ja luotamme, vain että tämä oli niin suuri asia maailman kaikkeudesta, tämä kattaa mun pienen elämän. Ei, se on velttoutta, se on laiskuutta, se on kapinointia Jumalan hyvää tahtoa vastaan. Ei, tämä Jumalan maksama hinta meistä on, me emme koskaan voi käsittää sitä eräänä päivänä taivaassa, ymmärrämme sen suuruuden, mutta se ajatus ei saa viedä harhaan meitä, että se kattaa meidän elämämme, ellei me itse vastaa oman elämämme valinnoista Jumalan sanaan ja Jumalan armon suhteen. Me olemme vastuussa siitä, miten me suhtaudumme sanaan. Joko me tottelemme, taikka olemme tottelevaisia. Ja sen seurausta on sitten meidän elämämme hengellisessä elämässä. Ja siksi kannattaa pitää kiinni voimakkaasti siitä Jumalan sanasta, mitä me kuulemme ja minkä me olemme oppineet. Ja minkä olemme luotettavilta opettajilta saaneet sisimpäämme ottaa. Mutta tässäkin ajassa meillä on paljon semmoisia myyttejä ja asioita, jotka me pidämme Jumalan sanan totuutena, jotka ei kuitenkaan ole Jumalan sanan totuutta, vaan on pieni osa sitä. Voi olla pieni osa vain sitä totuutta, ja me saatamme siteerata sitä ihan kokonaisena totuutena, ja näin ei kuitenkaan ole. Oppia tuntemaan kirjoitukset, elää yhteydessä, rukouksessa, niin saa kokea Jumalan armon ja voiman. Ja kun Paavali varisti seurakuntaa Jumalan sanalla, niin että he rukoilivat siellä, he täyttivät pyhällä hengellä, ja armolahjoilla he palvelivat toinen toisiaan rohkaisten ja kannustain. Rohkaisten toinen toisiansa, kannustaen toinen toisiansa. Eilen kun tuo, mikä sen Finnilan rouvan nimi nyt onkaan, Eila. Eila puhui, hän rohkaisi tosi voimakkaasti, ja hän pitää itseänsä ihan vaatimattomana ihminen, ja olikin tämmöisen vaatimattoman tuntuinen ihminen, mutta kun hän puhui niin rohkaisevasti, ja voimakkaasti niitä sanoja, jotka hän lausui Jumalan sanasta ja sitä oman elämänsä kokemuksesta, että se elämän kokemus ja ne Jumalan sanat lujittivat sen, että siinä nähtiin, että näin on Jumala toiminut sanansa mukaan ja se on elämän kokemuksen kautta tullut lihaksi. Ja se rohkaisi voimakkaasti siihen, että edelleen kannattaa enemmän totella Jumalaa kuin ihmisiä. Enemmän kuunnella Jumalan tahtoa kuin omaa tahtoa. Ja ymmärtää, että Jumalan tahto on hyvä meitä kohtaan ja nimenomaan yhteydessä käsin. Eräs vanha jumalanpalvelija meni erään iäkkään seurakuntalaisen luokse, joka oli ollut jo hetken aikaa pois seurakunnasta. Ja tämä jumalanpalvelija menee sitten kysymään tältä rouvalta siinä olohuoneessa istuessaan, että mikä on kun seurakuntayhteys. Ei maita. No rouvalla oli monta mielipidettä, että kun siellä on sitä ja siellä on vähän tätäkin ja en mä oikein tykkää siitäkään. Ja sitten siellä joku tekee vielä tällä tavalla. Niin kaiken tuon puheen aikana tämä saarnaaja kuuntelee sitä hiljaa ja siinä talossa oli takka. Hän kävelee tuon takan luokse ja ottaa sieltä takasta pienen kekäleen ja nostaa sen siihen takan reunalle ja antaa tämän rouvan puhua ja puhua.
Ja saarnaaja kääntyy rouvan puoleen ja sanoo, että aivan oikein, seurakunnassa on kaikki nuo ongelmat. Mutta jos katsot tätä takan tulta, se seurakunta, joka on yhdessä, siitä huolimatta, että siellä on niin kuin riaa ja huonoja ihmisiä, he palaavat tulta. Ja nyt kun katsot itseäsi tässä, joka olet kekäleenä, sinä olet mustunut. Ei sinussa ole enää hehkua eikä elämää. Rouva ymmärsi, mistä on kysymys, kun kysymys yhteydestä. Ja näinhän se on. Jos me näemme yhteydessä kaikki viat, niin emme me halua siinä ollakaan. Mäkin erään kerran sanoin saarnaajalle, että emme kyllä tämmöisessä seurakunnassa halua olla, missä saarnaajakin hyväksyy kaiken. Saarnaaja vain naureskeli ja puhui lepposia mulle ja tuli käymään kotona sitten ja jutteli. Ja mä olin edelleen sitä mieltä, että emme voi kuulla tuommoiseen seurakuntaan, jossa on tuollaista ja tuollaista. Ja sitten saarnaaja vain kysyi yksinkertaisesti, että no, sä nyt on kuitenkin uskoon tullut ja sä oot Kristuksen ruumiin jäsen, niin pitääkö sun nyt sitten sitä erottaa pois, kun sä et halua tuollaisten kanssa olla? No, että eihän minua tarvitse erottaa, että ne pitää erottaa. Minä käsin asian toisinpäin, mutta sitten kun hän jutteli ja alkoi puhumaan sitä, että Jumalan seurakunta on seurakunta, vaikka se on vajavainenkin. Ja hän opetti minulle seurakuntaa ja sitten myöhemmin näin ilmestyksen seurakunnasta, niin alkaisin ymmärtämään tätä asiaa paremmin, mutta jos me näemme vain vikoja ympärillämme, niin yhteys ei ystävä pelaa. Ja Paavalin jokaisen kirjeen ytimenä on yhteys nimenomaan uskovien keskuudesta ja uskovien keskeltä Jumalaa, että se yhteys olisi niin kuin avoina. Ja eräs toinen esimerkki saarnaajasta, joka opetti seurakuntalaiselleen yhteydestä, kun hän valitti sitä, että kun täällä on ikävää. Se oli semmoinen seurakunta, missä pääsi kulkemaan ympärillä, niin tämä pastori antoi sillä ihan täysinä sen lasin käteen ja käski kävellä sen kokouksen aikana sen seurakunnan ympäri koko ajan ja tarkata, että siitä ei mene yhtään vettä niin kuin maahan. Ja tämä mies kävelee sen seurakunnan kokouksen aikana koko ajan tarkat, että vettä ei mene maahan ja kokous päättyy ja se tulee iloisena saarnaajan työtä, että kato, ihan täysi lasi vieläkin. Ja saarnaaja sanoi, että no kuule, kun katselit tuon tarkkaan lasia, niin huomasitko yhtään, mitä tapahtui täällä seurakunnan keskellä? Sä et huomannut yhtäkään vikaa nyt. Mies huomasi ajatuksen, mitä hänelle kylvettiin. Me kiinnitämme liikaa huomiota siihen, mitä ympärillämme on, emmekä katso oman puserumme sisällä. Siitä riippuu yhteys, minkä kaltainen minä olen. Se on yksi avain siihen, että yhteys pelaa. Me nähdään muiden viat, mutta ei omia vikojamme. Siksi meidän täytyy vikoinemme uudelleen ja uudelleen luottaa siihen Kristuksen täytettyyn työhön. Hän avasi yhteyden Golgatalle, jota ei kukaan eikä mikään mahti maailmassa. Ei silloinkaan, kun me lankeamme ja kaadumme, taikka haavoitumme. Ei silloinkaan tuo yhteys hänen puoleltaan katkea. Vähän odottaa, että me nousemme ja teemme parannusta elämästämme ja yritämme saavuttaa uudelleen ja saamme saavuttaa uudelleen sen kosketuksen, sen yhteyden häneen, joka ei milloinkaan tämän maailman kaikkeuden aikana voi sulkeutua. Yhteys sulkeutuu vasta sen jälkeen, kun pasuuna kajahtaa. Sen jälkeen on myöhäistä taivaaseen pyrkiä. Mutta siihen päivään saakka yhteys Kristuksessa on avattu ja tämä yhteys on meille seurakuntana avattu niin, että me iloiten, riemuiten, voimallisena, väkevänä voisimme julistaa evankeliumia olosuhteista huolimatta. Olkoon ne sitten minkä kaltaiset tahansa, me emme voi verrata itseämme ja elämäämme millään tavalla tuommoiseen seemiläiseen elämään, mikä kulttuurissa Paavali ja tuon ajan ihmiset elävät. Me elämme toistenlaisten ongelmien kanssa, mutta sitä huolimatta ihmisen ongelmat on aina ongelmia. Kun meillä on rauha Jumalan kanssa, niin meillä on myös rauha ihmisten kanssa. Ja kun meillä on yhteys keskenämme, niin meidän keskellämme on Jumalan rakkaus. Ellei meillä ole yhteyttä keskenämme, ei meillä ole myöskään Jumalan rakkautta. Siksi meidän täytyy kaikesta siitä inhimillisestä itsekkyydestämme ja siitä, mitä mieltä me olemme, niin taivuttaa oma tahtomme Jumalan tahdon alle, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi alavuudelle kaikkien ihmisten maailmaan tämänkin seurakunnan kautta, Jeesuksen nimessä. Aamen. Herra, olen jälleen puhunut sen, mitä sydämelläni on, enkä ymmärrä itsekään kaikkea, mitä olen sanonut. Olkoon sinun pyhä henkesi viitoittajana.
antamassa sitä rohkaisua, sitä lohdutusta, sitä voimaa, jota Herra, tämä seurakunta tarvitsee toteuttaakseen, Herra, sitä kutsua, jonka heille olet antanut. Siunaa seurakunnan johtoa, edelläkävijöitä, Herra, kun he kulkevat seurakunnan johdossa ja, Herra, kantavat, Herra, taakkaa ja vastuuta, Herra, ja huolehtivat laumasta Jeesuksen nimessä, niin, Herra, kiitos, että annat eväitä, annat, Herra, kylvyä, annat, Herra, kaikkia sitä, mitä tarvitaan. Jeesuksen kruumiin ylläpitämiseen, Herra, tällä paikkakunnalla. Siunaa yhteyttä, siunaa veljesyhteyttä, siunaa seurakuntayhteyttä, siunaa sitä yhteyttä, joka meillä on Kristuksessa edelleen avattuna, Herra. Saako se tiukua meidän elämäämme ja tulla voimalliseksi ja väkeväksi aseeksi kaikkia tätä tämän ajan maailman irtonaisuutta vastaan, niin Herra, me olemme yhdessä ja yhdessä rintamassa Jeesuksen nimessä ja seisomme siinä iloiten. Voimallisena ja väkevänä Jumalan sanalla, Jumalan hengellä puettuna, Herra. Jumala iloiten siitä huolimatta, vaikka olosuhteet voisivat näyttää toista. Herra, me tiedämme, että ainoastaan sinun elämäsi, meidän elämässämme, sinun siunauksesi on meidän elämämme rikkaaksi tekevä. Siksi me siunaamme tänä päivänä, tänä iltana tässä toinen toistamme ja kiitämme, Isä, että olet todella tuonut meidät tähän hetkeen saakka. Ja Jumala, jos me olemme kaatuneet ja olemme menettämässä yhteyttä, niin kiitos, että olet jälleen vastaanottamassa, ojentamassa kättäsi. Nouse lapseni, jatka vielä, kestä vielä vähän aikaa. Jeesuksen nimessä saat voiman, saat voiton elämästä Jeesuksen nimeen. Kiitos, että siunaamalla siunaat, Herra, ja annat meidän oikein rohkaistua tarttumaan iankaikkisen elämän sanoihin, jotka sinussa on, jotka meillä on jaettu Raamatun kautta. Siunaa tätä seurakuntaa oman nimesi kunniaksi. Jeesuksen nimeen. Aamen. Aamen, aamen. Tällaisilla ajatuksilla tänä päivänä.